Ja hyvin Peltola nyt saa tuon Bertrandin karvauksen alta pelattua kiekon väljemmille vesille. S vaihtaa samalla. Sami Lähteenmäki, Philip McRae, Mikael Saha kentällisenä samalla kun Mikael Ruohomaa makaa kaatuneena keskialueella. Ja nyt on tuomarin palaverin paikka. Ässille on tuomittu. En vertaa millään tavalla tähän tilanteeseen. Se meni taas vähän meikäläistä ohi, koska pelin painopiste oli eri puolella. Mutta Ässillehän on tällä kaudella vihelletty aika paljon rangaistuksia päähän kohdistuneista taklauksista. Ja niin se osuu muuten nytkin. Hui hirveä, minkä näköinen temppu Ben Bladilta, nyt kun hidastuskuva saadaan.